No niin, tervetuloa Sota ja rauha ohjelman pariin. Brändi alkaa pikkuhiljaa muodostua ja mahtavaa palautetta ollaan saatu. Tässä on nyt 2 isompaa jaksoa rakenteilla, on Ranskaa, Donbassia ja nyt tuodaan tämä uusi tavallaan konsepti tähän, että ajankohtaisia aiheita kommentoidaan ja lyhkäisempiä jaksoja. Pyritään siihen, että kerran viikossa tulisi jotain, mutta katsotaan pystytäänkö ihan siihen. Mutta. No, odotus on aika hyvä nyt, kun palaute on ollut jotenkin niin kuin kohtuuttoman hyvä siihen nähden, että keskustellaan huolellisesti ja seikkaperäisesti, eikä olla vahvasti puolestaan vastaan, että ei ole tavallaan se niin kuin provosoituneita tai provosoida, eikä huudeta ja kiroilla. Niin siihen nähden tämä rauhallinen keskustelu on saanut kyllä, ja palaute on tosi hyvä, siis niin kuin hämmästyttää. Kyllä, tästä on mahtava jatkaa. Valtiollinen propaganda, meidän aiheena tänään. Nyt ollaan paljon seurattu Ukrainan kriisiä, minkä ympärillä ollaan pyöritty tämän ohjelman kanssa ja kanavan kanssa. Valtiollinen propaganda, onko sitä? Se valtiollisen propagandan käsitehän otettiin kai käyttöön, taisi olla 30-luvun jälkeen, niin Marcel Mauss, ranskalainen sosiologi, rupesi käyttämään sitä niin kuin tämmöisessä fiksussa kielessä kuvaten sitä, että kuinka kansallissosialismi levisi niin tavattoman nopeasti ja Natsi-Saksa nousi. Niin, että se ei ollut mediaa sieltä sun täältä, vaan se oli valtiollinen propaganda, joka kiihdytti sen ylös. Nyt tähän meidän tilanteeseen soveltaen, niin olisiko tällaiset muutokset, puolueettomuudesta luopuminen ja taas johonkin puolueellistuminen, ryhtyminen johonkin kiinni ja sitten tosi voimakas vastaanpaneminen jonkun suhteen, niin kuin vastustaminen. Olisiko se käynyt tällainen uusi asetelmallisuus niin nopeasti, ellei olisi kysymys valtiollisesta propagandasta? Otetaan tähän nyt esimerkkejä tähän ohjelmaan. Tällä ei ole tarkoitus loukata ketään, vaan nostetaan esimerkkejä nyt. Mika Aaltolasta on julkaistu paljon juttuja, hän on ollut vuoden aikana erittäin paljon mediassa esillä. Yleisradio uutisoi viime vuoden puolella tehdyn uutisen, näette sen tässä kuvaruudussa. Venäjän talous romahtaa maanantaina. Ja siitä on nyt vuosi aikaa. Niin kyllähän tämä on propagandaa, eihän vahingossa sano näin. Tuossa on kyllä takana, tuossahan pitää mennä nyt näitä ranskalaisia yhteiskuntateoreetikkoja taemmas niin kuin Aristoteleeseen asti käsittääkseen tämä, mikä tässä on. Niin kyllä tässä on hybris, on se ylimielen kreikkalainen käsite kuvaten sitä, kuinka ihminen nousee johonkin. Ja sehän on siis niin kuin kohtalon vastustamisen tapahtuma. Säikähdys siitä, että ei käykö minulle näin tai jotain. Ei, kuolenko tähän tai heikkous on. Ja lähtee vastustamaan kuviteltua kohtaloa, mikä sillä olisi. Niin tästä tullaan siihen, että kysymys on yksilöiden säikähtämisestä sen suhteen, miten heille kävisi. Ja sitten tulee tuommoinen hyperkompensaatio, se mitättömyyden tunteen. Ja se on narsistista kriisikäyttäytymistä, johon siis propagandaa päällimmäisenä mediassa jättiläisinä vievät asiat. Henkilöt tuovat asiansa. Siitä Mika Aaltola näyttää yhtäkkiä tässä näin nauramatta sille, niin on itse asiassa tämmöisen niin kuin valtamedian, joksi voi kutsua, että ison median Johan Beckman. Tavallaan yhtä iso ja ihan mahdoton. Että presidentiksi tuossahan ei, että minkä takia sitä asiaa tulee niin paljon, niin sehän on tämmöinen kuningasnäytelmien niin kuin tuhoon itsensä ja porukkansa jouduttavan ihmisen tämmöistä kriisikäyttäytymistä. Ja sen takia voi tulla tollaisia, että se kaatuu silloin ja tässä käy näin ja miksei presidentiksi ja näin. Kun tämä maailma on sen kaltaista täynnä muutenkin, että Ukrainassa näyttelee presidenttinä, niin miksei kävisi. Yhdysvalloissa oli tosi TV-tähti, hotelliomistaja presidenttinä ja muuta, niin tavallaan nämä on tämmöisiä hybriksessä olevia kunkkuja. Niin, tavallaan näytelmämallitusta käyttäen, vaikka siellä olisi asiallistakin osaamista. Tosin se ei näy. Että siis kohtalon vastustaminen ilmenee niin, kun jos tätä Zelenski viimeksi sanoi, että siitä just se, että vaikea nähdä sitä presidenttinä ja näin, niin onhan siellä
omituinen solistinen ura, tosi iso. Tuo on tuttu vain draamasta. Kyllä. Artola on puhunut paljon taloudesta, mutta sitten on Pekka Toveri, mikä on ihan tiedusteluupseeri tuolta noin eläkkeellä kyllä, mutta hän on puhunut sitten taas paljon näistä Venäjän heikosta armeijasta ja nyt juurin kaikki mediat huutaa, että suurhyökkäys on alkamassa ja Ukraina joutuu vetäytyä siellä tällä hetkellä. Toverikin on vuosi sitten puhunut, että Venäjän armeija juuri kohta liioitellusti romahtaa ja eikä tule mitään. Luodaanko tällä nyt jotain ihmeuskoa, vaihtoehtoista todellisuutta? Onko tämä salaliittoa? Mitä tämä on? Aika vaikea nähdä, että siinä olisi tämmöisiä noin niin kuin viisaita ajatuksia. Musta se on vaan niin kuin hysteerisiä. Ne on siinä omassa keitossaan, että pyöritään ja mitä tapahtua jotain. Ja näin. Sota varmasti ja tilanne hysterisoinut ja saanut niin kuin järiltään ihmisiä. Fiksut kundit puhuu mitä sattuu maailmalla myös. Ja sitten yhtäkkiä just tämä Stoltenberg ja tämmöiset niin kuin sakraaliolentona ja tällainen, ja sitten Putinin paneminen johonkin. Tämä on niin omituinen raamallinen tilanne, jossa nämä henkilöt, ne ei ole enää todellisuuden henkilöitä. Voisiko joku niin kuin iso osaava päällikkö sanoa, että tuo romahtaa huomenna? Ei, se on niin kuin, ja tämä talous meni, ja ei, vaan jokin tämä paha uni, jonka tuo sota rauhattomuudessa tuotti, niin on tämän nimi. Tämä on niin kuin katastrofi, draaman tai kuningasnäytelmän loppunäytöksen käyttäytymistä. Se, että mä mainitsin itse tuossa salaliittoteoriat. Mä väitän, mä ajattelen niin, että ne elää siellä salaliittoteoriassa, menee koko aika syvemmälle sinne kaninkoloon. Katsotaan mitä tahansa some, Facebook, Twitteri varsinkin, että siellä on niinku semmoista aivan epärealistista, ei totuuden perästä, koko aika paukutetaan. Ja sitten meidän suojelupoliisit ja näin joutuu rauhoitella vähän, että hei, ei tämä nyt on, ei se Venäjä ole joka paikassa ja Putinakaan ei ole joka paikassa. Niin, puhutaan disinformaatiosta, mitä Venäjä kuulemma suoltaa täällä. Meillä on täällä kaiken maailman Beckmanneja ja kaikki tämmöisiä, mikä ei pidä paikkansa, mitä hän selittää. Seuraavassa jaksossa käsitellään häntä enemmän sitten. Nyt on tullut sen aika, Beckmannin aika niin sanotusti. Onko tämä tietoista disinformaation levittämistä? Mä en oikein näkisi, että se on niin viisasta. Siinä on jotain, koska se olisi silloin viisaampaa ja strategisempaa. Ja se, että Supo sen rauhoittaa, niin sehän on merkki siitä, että siellä jo viisas poliisi katsoo, että ei, että mitä te touhuatte. Tämä mediapyörre, johon tässä narsistisessa kriisissä ollakseen itse isommin esillä, tehdäkseen itsensä tarpeelliseksi, tärkeäksi ja ollakseen suuri puhehenkilö, niin kuin nämä tahtoo olla. Ja ties minne ne pyrkii, mutta siinä näkyy se hybris. Hybriksessä oleva se ylimielen touhu, se on niin kuin joku toinen pop-tähden, että sammuu johonkin vessaan housut kintuissa tai jotain niin kuin sen kaltaisia. Ja ne on siinä maailmassa sellaisia ja nämä taas antaa lausuntoja tuossa. Se on siis, mä näen sen kyllä niin kuin hybriksenä, joka se ylimieli, siis kohtalon vastustamisen, että kaikki nämä, no Beckman vaikka esimerkiksi, niin kyllä siinä on torjuttu jotain, mennään siihen myöhemmin, mutta torjuttu jotain semmoista, mitä hänestä ei pitäisi tulla, ja sitten tämä superkompensaatio on sitten näin villi. Aaltolalla ilman muuta se täytyy olla. Ei tuommoista tulisi, ellei se olisi niin kuohuksissa, niin kuin ylilatautunut. Nämä fiksummat ihmiset, niin kuin Toveri ja muut, miksi ne päästelee sitä, niin tämä mediapaine, mylläkkä, voidakseen saada mitään kuuluviin tässä informaatiotulvassa, niin täytyy sitten sanoa jotain tuommoista, joka voi olla kyseenalaista omastakin mielestä. Painostaako yhteiskunta niitä lausumaan tämmöisiä päättömiä asioita? Että kansa haluaa kuulla tämmöisiä, että on siinä rauhoittamispyrkimyskin. On varmaan noilla fiksuimmilla tyypeillä, niin kuin, että tämä on jotain tällaista. Mutta tulehan sieltä niin kuin valtiojohdon suusta näitä, olemme sotineet ja voittaneet ja kaikki. Että kyllähän se on viety ihan niin villiksi. Siellä on samanlainen niin kuin vallassa pysymisen, seuraavien vaalien voittamisen ja muun intressi. Niin siinä ollaan niin kuin jalat tukevasti ilmassa. Ja se on sen tragedisen näytelmän
kulma, jos voi tarkastella. Ei oikein muuta. Eihän tuossa ole. Tuo pitäisi nähdä niin kuin, että ihmisiä voi syyttää idiooteiksi tai että te olette tyhmiä, ettekö te tiedä, mistä on kysymys, vaan että kaikki on nyt tässä. Tämä on vaikea tilanne kaikille, mutta kyllähän tässä täytyy pystyä se rauhan ajatus tuomaan, mitä me tässä koetetaan, että rauhoittukaa. Nythän tällä vastakkainasettelun jättiläismallilla, minkä tämä provosoituminen, provokaation tekeminen mahdollistaa, niin sitten sillä media-aallolla ratsastaminen, surffaaminen on hienoa puuhaa olla siellä ylhäällä ja kokea olevansa joku, mutta siinä ristiaallokossa tavallisen ihmisen eläminen on ihan mahdotonta. Ihmiset pelkää. Ei tuosta sodasta voisi puhua noin hillittömästi niin kuin nyt puhutaan valtiolliselta taholta, niin kuin eduskunnan alaisesta instituutiosta, niin että ihmiset jotenkin voisivat elää. Siis vastuutontahan se on. Ja tähän täytyy tuoda se rauhasta puhumisen, rauhan käsittämisen intressi tähän peliin ilman muuta. Että eihän tämä voi näin jatkoa. Ihmisethän on siis levottomia ja kuoliaina. Vanhukset on, että eikö tästä nyt sitten, tähänkö tämä loppui. Ja mitä on tapahtunut realistisesti Suomen suhteen? Ei mitään. Kyllä mä väitän, että ihmiset on peloteltu tällä hetkellä ihan suoranaisilla valheilla. Joko se tehdään tietoisesti tai sitten tiedostamatta, tai sitten se on sen luoma paine, että näin kuuluukin sanoa. On kaiken maailman Sofi Oksasia, mikä tässäkin ohjelmasarjassa on tullut esiin, jaksuhallit, ostetaan granaatteja, että tapetaan ihmisiä. Ja niin kuin ollaan tässä puhuttukin, että rauha on unohdettu ihan kokonaan, että lietsotaan vaan sitä. Mutta me ei voida unohtaa nytten NATOa, vaikka se alkaa olla vähän väsynyt aihe minunkin mielestä. Mika Aaltola kävi Turkissa. Ja ennen kuin Finnairin koneen renkaat osui Helsinki-Vantaan kentälle, niin oli twiittiketju valmis ja neuvottiin meidän valtionjohtoa, miten pitää toimia NATOn kanssa. Ruotsi pitää jättää rannalle ja sitten lähdetään omin päin NATOon. Turkki on valmiina nytten hyväksymään Suomen sinne, tai on mahdollisuus siihen. Johtaako meidän ulkopolitiikkaa tällä hetkellä Mika Aaltola, mikä selittää ihan omiaan tuolla mediossa lähes joka päivä? Niin siis edelleen se hybris on tuossa se juttu, että eihän tollaisia lausuisi ohi virkansa ja tehtävän kuvansa ja ulkopoliittisen instituutin, kun siellä on muitakin tutkijoita. Ja Helsingin Sanomissahan Aaltolaa jo arvioitiin siitä niin kuin vähän kielteisessä sävyssä hyvinkin, että se astuu toisten tontille siellä. Niin, toi on siis, todellisuuden taju heikkenee siinä. Ei tuossa yhteisiä asioita hoideta, ei se sitä NATO-asiaa hoida, vaan omaa. Että tuo on nähtävänä psykologisena tapahtumana enemmän, mitä siinä on. Nyt, että rauhaa saataisiin vietyä yhtään eteenpäin, täytyy pystyä tarkastelemaan näitä provokaatiota alituisesti harjoittavia ihmisiä psykologisena pointteina. Pestä se, että no se puhuu tollaisia, koska sillä on jokin siellä, että voi sitä, mitä se kangertaa siellä, niin voisi rauhoittaa sillä. Että tavallaan nonsoleerata niiden puheet, että voidakseen saada itselleen jonkun, koska se ei ole tavallaan valtiollinen tapahtuma, se ei ole sitä. Ja sitten se mediatapahtuma, mikä sitten syntyy, että yksi puhuu tollaisia ja sitten kokeneet poliitikot ja muut sanoo, että se astuu yli, niin tämänhän voi haittaa pois, täytyy tarkastella sitä. Aaltolan tarkasteleminen Beckmanina rauhoittaisi monen mieltä. Tämä on aika provosoiva vertaus Beckmaniin. Niin kuin sanoin, niin hänestä puhutaan vielä seuraavassa jaksossa sitten. Nyt puhutaan NATO-asiasta. NATO on myyty ihmisille mun mielestä provosoimalla pelkoa ja sotaa. Sodasta on tehty se hieno väline, mitä pitää tavoitella, mitä ollaan puhuttu. Onko NATO nyt se toteemi, mistä on paljon puhuttu? Mulle on tullut paljon kysymyksiä, mikä se toteemi on, mutta se on varmaan just se NATO. No se on se toteemi, siis sehän on Emil Durkheimin sosiologinen käsite siitä, että tavallaan se mikä kokoaa nämä, niin kuin nämä affektiot, niin nämä vapaana vellovat tunneenergia, jota Eurooppa on täynnä, jota Suomi on täynnä, kun talous on epävarma tai se pettää, valtiotavalla Eurooppa pettää, joten yhtäkkiä, että mitä me ollaan, tulee
kauhistuttavia epäoikeudenmukaisuuksia nähtävänä, niin kuin ihmiskuljetukset, kaikki toi ja soditaan, näin, niin siellä jonkin täytyy kasata ne, niin kuin tässä vanhassa primitiivisten yhteisöjen uhrimenoissa. Ne tanssitaan sen toteimin ympärille. Kyllä tavallaan NATO on jokin sellainen niin kuin kasaava pointti, että no siinä se on, ja sen sijaisuhri kuuluu siihen oleellisena pointtina. Ja kyllä nämä nousee nyt niin kuin uhrimenojen johtajina hillumaan, että kyllä tätä edelleen olisi kehotus tarkastella tätä tämmöisten primitiivisten kulttuurien uhrimenon uskonnollisena tapahtumana, jossa hillutaan, että joo, se on niin kuin, tavallaan, että miten muuten selittyy, että se on niin kuin haltioitunut pellolle ja puhuu tollaisia. Tavallaan siitä on kysymys. Ja sitten se, miten ihmistä voi tarkastella, kun se on siinä tilassa, siinä holtittomassa loveen langenneena, niin täytyy ajatella sitä niin kuin psykologisesti, että rauhoitu ja odotetaan, niin kohta se hiljenee. Kaikkea, mitä se puhuu, ei tarvitse uskoa, ja sitten jos se on noin hurja, niin yhtään, mitä se puhuu. Palautetaan se tähän. Musta kannattaisi, niin jos puhutaan tästä NATO-hommasta, niin ehkä, no Supohan nyt rauhoitti tuon tilanteen tuossa, mutta siellähän sulla oli hyviä esimerkkejä näistä valkohaalari-ihmisistä. Juuri näin Mika Aaltola väitti täysin valheellisesti, että siellä on semmoinen porukka, mikä käy seisomassa hiljaa kylttien kanssa, tuo sen oman mielipiteensä, protestoi sillä jotain asiaa tai haluaa tuoda jotain asiaa esiin. Ja oli vaalitilaisuuden ulkopuolella seissy ja Mika Aaltola menee kommentoimaan Helsingin Sanomille, että todennäköisesti Venäjän masinoimaa hommaa. Mä oon itse niissä ryhmissä, missä muutamia kymmeniä ihmisiä, ja mä pystyn vakuuttaa, että ei ole Venäjän masinoitu homma. Eli niin kuin näinkin älyttömistä asioista kuin jostain valkohaalareista, mikä on todella pienimuotoista toimintaa Suomessa, niin valehdellaan, että se on Venäjän masinoimaa toimintaa. Ja mä uskallan väittää, että Putinilla on parempia keinoja kuin valkohaalarit. Nythän siinä on jo pehmennetty sitä myös, että kuinka Venäjä vaikuttaisi vaaleihin. Siitähän oli myös, että kuinka, mitä se olisi. Supo rauhoitti juuri tästä, että hei, rauhoittukaa, semmoista ei ole näköpiirissä, ei ole tapahtunut, eikä ole tulossakaan. Eli se joutuu rauhoittamaan näitä salaliittoteorioita. Niin, koska tavallaan tämähän on siis tämä Venäjä-kauhuhan on yksi kauheimmista. Se on melkein maapalloon litteä kokoinen, tai lapsia syödään. Sen kokoinen salaliittoteoria itse asiassa, joka on tällaisena uskonnollisena tapahtumana. Rauhoittuminen on siinä, poliisi rauhoittaa, se on kyllä hauska, poliisi rauhoittaa monia asioita, niin tässä turvatkaa Supoon. Mutta tämä Venäjän, kun ne on tussaroinut niin paljon, niin osaamattomasti jääneet kiinni vaikka mistä, niin kuinka se yhtäkkiä oli strategisena tämmöisenä eurooppalaisena koko niin kuin ajattelua ohjaavana toimijana ton kokonen, kun täällä annetaan ymmärtää. Siinä on pakko tarkastella, ei pysty tarkastelemaan seikkaperäisesti, pakko tarkastella sitä, joka puhuu, niin tarkastella sitä, että oletko sä kunnossa, onko kaikki kunnossa. Kun tuollaisia puhut. Se on, niin kuin, mä näkisin ainoa, niin kuin, rauhoittaa itsensä rauhoittamalla se, joka puhuu mahdottomia. Koska noista asioista hän ei ole tuossa kysymys. Tämä ruokkii somekeskustelua, missä ollaan, jokainen kuka on somessa näkee sen keskustelun, että nämä niin sanotut liiderit ottaa homma hanskaa, että Venäjä on käytännössä tuhottu jo, ja ihan suoranaista disinformaatioa tai valettelua, miksi sitä nyt ikinä sit halutaan kutsua. Ja ihmiset lähtee siihen mukaan, valitettavasti pelätään, ollaan epäuskoisia. Ihmiset niin oikeasti voi huonosti näiden juttujen takia, niin millä tavalla me pystytään puuttumaan tähän? Pystytäänkö me puuttumaan? No, tuo Beckmanin tarkastelu pakottaa tähän nyt jo alustavasti messiin, että se vääristelee niin vahvasti Venäjän tekemiä rötöksiä tai niin kuin typeryyksiä, että sä oot melkein niin kuin CIA-miehiä. Että se on niin kuin käänteinen jo se, että tonhan täytyy vääntäessään jotain asiaa mustaa valkoiseksi, niin täytyy olla niin kuin vastapuolella. Eihän tuo palvele kenenkään etua. Ja taas sitä, joka syyttää Venäjää, tuossa täytyy ajatella, että mikä se on. Yhdysvaltoihin tapahtuva tarkastelu Yhdysvaltojen politiikan suhteen ei ole lainkaan. Se on siis, jos puhutaan valtiollisesta propagandasta, niin tämän sateenvarjon alla sitä ei nyt ole. Ja sen takia, että yksipuolisuus on näin, niin kuin tämä kuoha on niin sallittua, että se on niin kuin sylkemiskilpailu, että yksi on niin mitätön, niin kaikki saa sylkeä. Se on jokin tällainen sylkykuoppa on se
mistä Albert Camus kirjoittaa. Vankilossa oli se potti, johon pannaan ja kaikki saa sylkään mennessään ohi, se sijaisuhrimalli. Venäjä on nyt hyvä sijaisuhri tuossa. Olkoon miten paljon tahansa aihetta siihen, miten sitä morkataan, niin ei se kyllä tämä tilannetta täällä paranna, että me kohdistamme sen energian siihen. Sitten tämä ylilyönti, mitä tapahtuu sitten tässä meidän mediassa, on kyllä ihan mahdotonta. Yhdysvaltain arvostelu on tietyllä tavalla mahdotonta. Ei se ole pelkästään tämä sateenvarjo, vaan se on niin kaukana, tämä Venäjä rajanaapurina ja sodan osapuolena osittain ja muut mahdollistaa tämän. Kyllä me ollaan niin heikossa maantieteellisessä asemassa, että mitä siellä tapahtuisi, miten te olette väärästä, niin ei voi tehdä. Tämä on tämmöinen kotiseutuskaba. Tämä on niin kuin joku Kuhmo ja Sotkamo tappelee keskenään, että ajetaan koivuhalot autojen suksitelineellä toiseen pitää ja tapellaan. Tämä on siis sen kaltainen vähän. Ja ne on primitiivisia kansanhuveja, mitä tässä nyt harjoitetaan. Otetaan tähän loppuun vielä vähän tulevasta. Nyt tietysti ihmisille tulee käsitys, että me puhutaan vaan siitä, että länsi tuottaa propagandaa. Mutta on paljon venäjämielisiä, mitkä näkee vain yhden totuuden ja syöttää ihan mitä tahansa tonne noin. Ja meillä on nyt tiedossa, että mielenosoituksia Suomessa on rahoitettu. Meillä on MVstä jotain vanhaa tietoa. Meillä on vaikka ja mitä, sanotaan tästä meidänkin ohjelmasarjasta vaikka mitä tietoa, ja lähdetään niitä tuomaan sitten jatkossa esiin, ja nyt vihdoin on sen aika. On toiminta mennyt semmoiseksi, että se alkaa olla vähän jopa vaarallista nyt ihmisille, niin on tullut aika tuoda se esiin. Ja mitäs me ajatellaan tästä, että nyt lähdetään vihdoin tuomaan niitä asioita esiin, mitä siellä on moni arvuutellut ja ne on aika metässä ollut näiden asioiden kanssa, että ne ei ole tiennyt, mutta nyt kun tuodaan, niin tämähän on niin kuin loppupeleissä aika iso asia sitten niin kuin Suomenkin mittakaavassa. On meidän avattava se Venäjän propaganda aidosti, että se ei riitä, että joku toimittaja käy siellä Pietarilaisen talon edessä ja sanoo, että olen käynyt trollitehtaalla. Voidaan oikeasti kertoa siitä, mitä se on, ja se täytyy avata. Se on ihan ehdoton. Eikä me kyllä ajatella, ei me kyllä ajatella, että länsistä propagandaa tuottaa täällä kotimaassa. Tämä on tällaista, että me en tiedä ihan sama, mitä Biden tai muut tuolla puhuu. Niin, niillä on omansa. Ja omat selittämättömät asiansa. Sehän hautautui se niiden, kun Vesari vielä otsikoi vähän aikaa sitten sisällissota tulossa Yhdysvalloissa, että tämä ulkoinen vihollinen on niiden suhteen, mutta tavallaan siihen ei ole mitään syytä. Kotiseutu rauhallisemmaksi, rajanpinta niin kuin helpommaksi elää, niin se on tavallaan. Mutta kyllä meidän täytyy kertoa tuosta, että mitä tuolla touhutaan, miten vääristellään, miten valehdellaan, miten ristiriitaista se on. Ja varastetaan. Varastetaan. Mutta kuinka paljon siinä on sitä oikeaa informaatiota, se pitää myös tehdä, kun mehän tiedämme siitä aika paljon. Mä jossakin vaiheessa tarkastelin sitä molemmin puolin tosi läheltä, niin mä en oikein ymmärrä, että mistä ihmiset puhuu, kun siinä ei juuri mitään tapahdu. Että köyhiä poikia kulkemassa huutamassa jossakin käräjätalon pihassa tai jotain, niin siinäkö on se suuri hybridi ja siinäkö on se puuttuminen, siinäkö on se vaaleihin vaikuttaminen ja muuta. Miten se Venäjä ylipäänsä, kun siitäkin tiedetään nyt sattumalta jonkin verran, että kuinka paljon se vaikuttaisi noihin vaaleihin, niin mitä se olisi. Ja ylipäätänsä kuinka paljon noihin juttuihin Venäjän loppupeleissä vaikuttaa. Sehän on ihan sen verran voidaan paljastaa etukäteen. Se on minimaalisen vähän, mikä se on se Venäjän valtio, että se on Venäjän mieliset. Niin, nyt täytyy tämä niin kuin erottaa, joo, ja tämä on iso shokki monelle, kun nyt tuodaan tämä asia esiin. Kyllä. Hei! Iso kiitos tästä. Näistä mennään. Kiitos paljon. Näemme seuraavan kerran. Hyvä. Yes. Moi. Moi.